Heipparallaa kaikki nassikat ja natiaiset siellä. Minulla olisi pari sanaa kerrottavana Ojalan Reetasta. Meidän tontut ovat liikkuneet ja vipeltäneet menemään ja he ovat sitä mieltä, että Reetta on ollut kyllä viime ajat aika lailla mukava ja reipas ja kiltti neiti. Ja kuulemma se aamupalan syöntikin on ruvennut pikkuhiljaa sujumaan, joten erinomaista Reeta, onneksi olkoon sinulle. Ja me voitaisiin tehdä sillä viisiin. Tässä on joulumeillä aikaa, mutta minulla on tämmönen kiltteysdiplomi. Ja luovutan tämän diplomin sitten sinun isälle. Ja tällä kiltteysdiplomilla niin voidaan sopia, että unohdetaan sitten se juttu, mikä silloin juhannuksena tapahtui. Että siitä nyt ei enää sitten puhuta, varsinkaan isän kanssa. Olepa hyvä. Kaikkia hyvää sinulle, Reeta, ja kaikkia hyvää kaikille. Niin, Reeta on hakenut fuksikapteeniksi oman kiltaansa tähän maanmittauskiltaan ja hän pyysi joulupukilta tai joulupukin avustajilta jonkinlaista suositusta ja nyt sitten arvottiin, että kukahan sen mahtaisi antaa. Ihanko totta? Kyllä. Minä luulen, että hänestä tulisi erinomaisen hyvä kapteeni. Mutta nythän on juttu näin, että täällä Napapiirillä ja Korvatunturilla meidän puoltoasioista vastaa Petteri Punankuono. Eli nyt sinun pitää lähteä tämän puoltohakemuksen kanssa etsiä Petteri käsiin ja pyytää häneltä sitten tassujälki siihen leitskaan. Minä luulen, että Petteri on täysillä mukana. Kyllä. Käykö tämä Reetalle myöskin? Ilmeisesti käy. Vähän sen näköisenä katselisin, että täytyy nämä itse sitten Petteri käsiin ja hän sitten pukin puolesta tähän lyö leimansa. Loistavaa. Kaikkia hyvää teille, kaikkia hyvää Reeta sinulle. Nähdään jouluna. Ole kiltisti. Moi moi!